Noin. Ja näin. Sitä ollaan taas videon aiheen ehdotusta toteuttamassa käytännössä. Ja tämä onkin hyvin vähän tuoreempi, avistuksen tuoreempi tapaus. No, on tässä tullut lähempänä tätä päivää 10. marraskuuta 2021. Niin ehdotuksia, mutta nyt käytän vilsumäni, niin tai kolme päivää sitten ehdottanut, että olisiko video Muammar Gaddafi vuoden 2011 jälkeenkin. Nykyisiä on siis tämän Afrikan maan tästä pitkäaikaisesta presidentistä tai oikeastaan diktaattorista, joka sitten päätyi lopulta hautaan. Eli 25. lokakuuta 2011, eli no, 10 vuotta sitten. Muistan suurin piirtein ajan, kun olin silloin ammattikoulun ekalla luokalla, niin silloin muistan, että tästä puhuttiin koulussakin. Ja tässä lukeekin, että hän oli Egyptin, korjaisin Libyan hallitsija yli 42 vuotta. 42 vuotta oli hallitsija tuolla Libyan maassa. Oli niin sanotusti arabi sosialisti. Oli hyvää pataa, varsinkin nuorena, niin vähän nuorempana Neuvostoliiton kanssa. Ja tälleen. Mutta ei Libya Gaddafin aikana ollut sellaisesti leimallisesti sosialistinen maa, niin kuin me asia täällä Euroopassa päin yleensä ymmärretään. Mutta kuten siis tiedetään, että hänet sitten syrjäytettiin vuonna 2011, kun sitten tämä arabikevät ympäri ämpäri arabimaailmaa, ja Gaddafille kävi sitten hyvin kehnosti, hän sitten, päätyi sitten vastustajiensa käsiin, ja sitten hänet sitten suomeksi sanottuna, rumaasti sanottuna kohdeltiin kuin koiraa ja sitten hän päätyi lopulta hautaan. Ja se, tietenkin se oli 10 vuotta sitten, tämä some ei ollut sen samalla tavalla yhtä laajalti esillä ja tälleen, niin, tai samassa mittakaavassa kuin nykyään. Ja sitten mäkin olen nähnyt sen videon, tämmöisen niin kännykkäkameravideon Gaddafin viimeisistä hetkistä, kun hän siinä hyvin surkean näköisenä anelee armoa niin, että piekseviltä vastustajiltaan, mutta arvo ei tullut, vaan hautaan päätyminen. Ja se, no, vaikka se kännykkäkameran kuvan laatu ei ole mitään kauhean ihan high definition tasoista, niin sitten hän näki selvästi, että siinä oli sitten loppu. Loppu tuli sitten hänelle. Mutta kun sitten tämä Virtsumäen laittoi, että ehdotti, että Muammar Gaddafin vuoden 2011 jälkeenkin, niin tässä Gaddafin kohdalla ja Libyan kohdalla vuoden 2011 jälkeen on kaksi hyvinkin mahdollista, tai no miksei kolmekin vaihtoehtoista aikajanaa, josta ensiksi on se, että puhutaan Gaddafista itsestään, että Gaddafi oltaisikin saatu oikeuden eteen, mitä hänelle olisi käynyt niin 2011 vuoden aikana, tai no miten vaan, sitten 2013, no you get the point, edellisen vuosikymmenen aikana oltaisiin päätynyt Gaddafi tuomittavaksi rikoksistaan, niin jotenkin mulla on sellainen vahva olettamus, että sitten Gaddafi olisi kokenut samanlaisen kohtalon kuin hänen irakilainen kollegansa tuossa 2006 vuonna. Joo, 2006, niin Saddam Hussein irtettiin sitten. Joo. Että tällaista, että tällainen hyvin realistinen mahdollisuus. No toki olisi tietenkin mahdollistakin, että Gaddafi olisi päätynyt
vaan telekien taakse ja olisi varmaan edelleenkin telekien takana elossa tai vankina kumminkin, niin sitä mä en pidä kaikkein mahdollisimpana, realistisimpana vaihtoehtona. Tällaista mä vahva käsitys, että Gaddafi on pistetty edellisen vuosikymmenen aikana oikeuden eteen ja sitten pistetty hirteen. Lyhyestä toteamustiivis. Mutta sitten kuvitellaan sitä, että Libyahan päätyi sitten kaaukseen sitten käytännössä Gaddafin luhistuttua, että siellä käytännössä edelleen on sisällissota käynnissä ollut käytännössä 10 vuotta, melkein yhtä kauan kuin tuolla Syyriassa on tällä hetkellä, niin mitäs jos otetaan toinen vaihtoehtona aikajana, että sen jälkeen kun Gaddafi on vaikka tyyliin teloitettu ihan, siis ihan oikeuden ihan oikeuslaitoksen toimesta, niin mitäs jos Libyassa ei oltaisikaan päädytty sisällissotaan niin kuin tällä hetkellä on Syyriassa. Tämä tein videon tuossa kesällä. Tein. Videon tein ja se oli siitäkin mä sekin tuli mulle videon aiheen ehdotuksena. Niin mielenkiintoista ajatella, että olisiko sitten Libya samantyyppinen tässä tilanteessa kuin vaikkapa rajanaapurissa Tunisia esimerkiksi, joka tuolla on, vaan pieni maarajaa löytyy heiltä väliltään, että olisiko Libya voinut tulla vähän niin kuin Tunisian tapaiseksi tai edes sellaiseksi vähän niin kuin Egypti, että on vähän niin kuin vakaata tälleen ja on tämmöinen sotilashallinto, mutta Egypti jos että Libya olisi enemmän Egyptin tapaisessa tilanteessa kuin vaikka Tunisia, että olisi sellainen vaikkapa no, sotilashallinto, mutta sitten ei olisi, Libya olisi vähemmän lähti no, vakaa ja länsimaalaisittain ajateltuna demokraattinen valtio. Mutta aivan varmasti se voisi ilman sisällissodan syttymistä, jos olisi nämä Gaddafi ja vastustavat tahot olisi ollut paljon yhtenäisempiä ja olet vähemmän riitasilla toisensa kanssa ennen kaikkea sodan käyntiin liittyvissä asioissa, ettei lähettäisikään sotimaan. Niin mä uskon, että Libya voisi olla tänä päivänä paljon ennen kaikkea juuri niin kuin tässä kuvassa, niin vähän vakaampi yhteiskunta. Ja sitten voidaan ottaa huomioon Libyan maantieteellisen sijainnin, niin sitten on myöskin vakaavat olot, niin sitten myöskin kaupankäynti ennen kaikkea tuonne Eurooppaan päin sujuisi vielä sutjakaammin kuin vieläpä välimerelle Libya omaa rantaviivaa eikä oikeastaan muualle omaankaan. Että tämän päivän Libya, jonka lippu, nykyinen lippu on siis tämä tässä, niin Libya voisi olla Gaddafin teloittamisen jälkeen ja sitten sisällissodan välttämisenkin jälkeen hyvin paljon vakavassa tilanteessa. Ja tällaisilla ja tämä nykyinen Libya, tämän kolmi tai oikeastaan nelivärisen lippunsa avulla, niin olisi paljon vakaampi yhteiskunta ja olisi päässyt ehkä nopeammin jaloilleen Gaddafin diktatuurista, mutta ihan jos mietitään ja verrataan Libyaa heidän rajanaapurinsa Tunisiaan, jossa oli kanssa tämmöinen pitkäaikainen diktaattori syrjäytettiin, mutta se oli käytännössä ihan periaatteessa veretön tapahtuma, niin Tunisiassa oli se diktatuuri, ei ollut ihan yhtään, sanotaanko, kovaotteista, kun pitäisi tämän Gaddafin alaisessa Libyassa oli oikeastaan missään vaiheessa. Että se on semmoinen vahva
vahva. Mulla on vahva näkemys siitä, että tämän päivän Libya Gaddafista eron pääsemisen jälkeen voisi olla tänä päivänä 2021 niin hyvin oikein hyvässä, paljon paremmassa vedossa, riippumatta tämänhetkisestä pandemian etenemisestä riippumatta. Mutta kuten sanoin, niin se, että Libya olisi tullut joskin Tunisia kakkoseksi yhteiskuntansa vakauden ja ynnä muiden asian kohdalla, ne on vähän paljon epätodennäköisempää. Todennäköisimmin, niin kuin sanoin, niin Libya muistuttaisi enemmän, niin ehkä muistuttaisi enemmän rajanaapureistaan nimenomaan Egyptiä kanssa. Libyalla on hyvin melkein viivasuoraa rajaa tuolla itäpuolella. Ja näin. No. Mutta sitten ajatellaan vielä semmoinenkin vaihtoehtoinen skenaario, että asiat etenisikin siten vieläpä, että jos mietitään, että edelleen käynnissä olevaa Syyrian sisällissotaa, ja siellähän on Syyrialla on edelleen laajalti tunnustettuna valtionpäämiehenä, että Bashar al-Assad, jota mä käsittelin tuossa kesällä Syyria-videon aikana, niin että kun tiedetään, että Libya on tällä hetkellä on siis sisällissodassa, ja tässäkin näyttävät, että jakaumia ei ihan yhtä monimutkainen tilanne ole kuin Syyriassa, mutta monimutkainen kumminkin. Ja edelleen se on hyvin hankala tilanteessa, että mitäs jos tämä Gaddafi olisi edelleen vallan kahvassa kiinni, ja hän olisi samassa tilanteessa kuin hänen syyrialainen kollegansa Bashar al-Assad, että maa on ollut jo 10 vuotta sisällissodassa, mutta edelleen hän pysyy kiinni vallan kahvassa kiinni, vaikka ympärillä rytisee ihan kirjaimellisesti ja pommeja paukkuu ynnä muuta, niin ne voisi sitten kuvitella, että jos Gaddafi olisi tässä Syyriassa, eikö kone Libyassa edelleen hallitsijana, vaikka ikäänkin olisi sitten tullut 10 vuotta enemmän vuosien saatossa, niin olisiko sitten, miten paljon sitten libyalaiset, ennen kaikkea Gaddafi, kokisi hengenheimalaisuutta Syyrian Assadien suuntaan. Niin se on vähän monimutkaisempi keissi, koska tiedät, mäkin siinä mun Syyria-videossa käsittelin sitä, että tämä Syyria yhteiskuntana Assadien alaisuudessa on aina ollut selvästi maallisempi kuin mitä Gaddafin alainen Libya oikeastaan missään vaiheessa oli. Että vaikka muistetaan se, että Libyalla oli sellainen tilanne, että ennen vuotta 2000, ennen Gaddafin kukistumista, että lippu oli tämä, tämä yksin omaa vihreä vuosina 77-2011, niin sitten siitäkin huolimatta tämä Gaddafi-hallinto ei ollut ehkä sillä tavalla stereotyyppisen islamilainen, kun sanon stereotyyppinen, tarkoitan ehkä enemmän sitä, mitä tuolla Arabian niemimaalla monesti on hallitsemisen laita, ennen kaikkea Saudi-Arabiassa, niin että vaikka se, että sitten kumminkin se Gaddafin Libya oli 2000-luvun alussa enemmän islamilainen kuin Assadin Syyria oli tuolloin ja on edelleenkin.
Ja itse asiassa, jos muistatte semmoisen asian, että Gaddafillahan oli myöskin yksinomaan naisista koostuva henkivartiokaartia, kun tästä kuvista näkee, niin he olivat hyvin, hyvin, hyvin ei mitään perinteisen islamin vaatetuksen mukaisia olleet hänen nämä naisvartioiden asusteet. Ja jos mietitte, minkä takia Gaddafi tuollaisen teki, kun vaikka sitten Libyassa Libya oli semmoinen vähän islami, melko vahvasti islamilainen valtio Gaddafin alaisuudessa, mutta ei ihan samalla tavalla kuin jossakin Arabian niemimaalla, niin asia oli silleen, että Gaddafi laskelmoi sellattiin, että koska hän oli suututtanut monella tällaisilla sosialismin kallella olevilla linjauksilla monien ääri-islamistien ääri-islamistisia tahoja, niin sitten Gaddafi laskelmoi, että hänen poliittisten vastustajien näitä ääri-islamistien olisi ollut hyvin hankala ampua naisia. Että se on ja riski se, että jos noissa piireissä usein tarvitaan edelleen ajatella, että jos tulet naisen ammuttavaksi, niin itse on voi voi. Ja juuri tämä, että ehkä myös Gaddafi halusi niin kuin tuoda esille länsimaillekin sellaista ulkokuvaa, että minä mikä ääri-islamisti olen, että minulla on naisia henkivartioina ja voit varmita uhraamaan henkensä minun puolestani ja niin edelleen, niin se mutta kumminkin se, tämä kaikista naishenkivartioista huolimatta, niin varmasti en nyt tiedä kovin tarkkaan, että miten hyvät välit Gaddafilla oli loppujen lopuksi, niin Assadin Syyriaan ei välttämättä ihan mitään suurinta mahdollista ystävyyttä ollut heidän välillään, että ehkä sitten, no toki jos Libya tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa on Gaddafin vielä ollessa kiinni vallan kahvassa, niin sitten ainakin jossain määrin varmasti Gaddafi ja Assad olisivat lähentyneet, mutta siltikin niitä Syyrian yhteiskunnan suuretkin erot Libyaan verrattuna olisi silti pysyneet olemassa aina näihin päiviin asti. Ja sitten, mutta toisaalta kun tiedetään, että Gaddafilla oli jo tyyliin kauan ennen mitään nykyisen Bashar al-Assadin valtaannousua, niin Gaddafilla oli hyvin huono maine länsimaissa, eikä myöskään Neuvostoliittokaan loppujen lopuksi kauhean avosyliin Gaddafia tukenut, niin sitten oli ehkä tämä Gaddafin yleinen imago tämmöisenä vähän omalaatuisena peijarina, niin ei aiheuttaisi sen, että jos Gaddafi olisi edelleen tänä päivänä vallassa kaikista mahdollisista käänteistä huolimatta, niin Gaddafi lipy olisi vielä enemmän niin sanotusti niin kuin diplomaattisesti ja muutenkin eristyksissä kuin mitä tämä Assadin Syyria on tällä hetkellä. Kun Assadia tukee esimerkiksi Putinin Venäjä esimerkiksi, niin tiedä, että olisiko, miten tämän päivän tilanteessa, miten paljon Putinin Venäjä tukisi Gaddafin Libyaa vuonna 2021, kun maailma on ehtinyt muuttua pelkästään 10 vuodessa jo melkoisen paljon, myöskin ennen kaikkea Lähi-idässä päin. Kyllä.
mutta kumminkin niin, että jos Muammar Gaddafilla olisi, no jos Muammar Gaddafi olisi pysynyt, jos vuodesta 2011 eteenpäin Muammar Gaddafin ihan henkilökohtainen elämä, kuin myös Libyan valtion elämä olisi, ja historia olisi edennyt hyvinkin toisenlaisin kääntein, niin monella tapaa niin tämä Libya voisi kyllä olla suurista eroistaan huolimatta Syyriaan verrattuna, niin Libya voisi todellakin olla tämmöinen niin kuin Syyrian, Pohjois-Afrikan Syyria. Että, ja tarkoitan sitä, että tämä Syyrian sisällissota on nyt tällä hetkelläkin hyvin sekava ja monimutkainen, mutta taas Libyan sisällissota ei ole yhtä ihan samalla tavoin monimutkainen, mutta se voisi olla vieläkin monimutkaisempi tämän päivän maailmassa, jos Gaddafi olisi edelleen hallitsijana sinne Altiara, niin Libyassa, vaikka kuinka sitten ikää hänellä olisi aika paljon, kun hän on syntynyt vuonna 1942 ja hän kuoli 69-vuotiaana, niin hän olisi nyt 79-vuotias. Niin, no, ehkä tiedetään, että kyllä maailman historia tuntee muitakin pitkäikäisiä, hyvin pitkäikäisiä hirmuhallitsijoita, niin muun muassa no, Afrikasta tiedetään ehkä Hastings, Kamuzu Banda, Malawin pitkäaikainen diktaattori, niin hänhän oli yli 80, jos mä en väärin muista, niin luopui vallasta 90-luvun alussa. Että kyllä varmasti Gaddafikin olisi jaksanut pahtaa, kyllä varmasti, kun hän semmoinen meniä ja veijari oli. Ei naishenki vartio karteen epäikeen. Mutta näin lyhyesti sanottuna, niin, tai vähän niin kertauksen vuoksi, niin sanon, että tänä vuonna 2021, niin eli Libya voisi olla hyvinkin toisenlainen valtio. Se voisi olla joko niin kuin Pohjois-Afrikan Syyria, eli hyvin sekavassa tilanteessa oleva valtio, joka kävisi läpi edelleen 10 vuotta jatkunutta ja erittäin sekavaa sellaista sisällissotaa, tai sitten se voisi olla Gaddafin ihan vihatusti oikeaoppisen, lainausmerkeissä oikeaoppisen teloituksen jälkeen, niin paljon huomatta selkeästi helpommassa tilanteessa valtiona vähemmän, että selkeästi että juuri vaan vakaampi sisäisiltä ololtaan, ja jos ei nyt rajanaapurinsa tai läntisempään rajanaapurinsa Tunisiaan verrattava valtio tänä päivänä, mutta ehkä nyt ainakin itänaapurinsa Egyptiin verrattava sellainen, jossa mentäisiin ainakin jotenkuten vakaissa olossa eteenpäin meidän ympärillä edelleen vellovasta pandemiasta riippumatta. Juu. Mutta oikein paljon kiitoksia Viltsumäen mielenkiintoisesta ehdotuksestasi, että vähän kuin aikaisemmin no, samantyyppisen videon tuli tehty, tein kuin mitä tein tuossa, tai julkaisin tuossa alku, tai tuossa siis kesän puolella. No joo, ja muutenkin olen arabimaailmaa sijoittui videota julkaissut ennenkin. Täällä on hyvin jänniä juttuja löytyy, kun näitä maita tutkailee ja tutustuu myöskin siihen, että minkälaisia hallitsijoita arabimailla on ollut pelkästään tyyliin 1900-luvulta eteenpäin. No, kiitoksia vielä kerran Viltsumäen oikein paljon. Ja, no, sanon tässä heti myöskin, että kyllä tässä muitakin videon aiheen ehdotuksia
tulee ulos uunista. Se on talentti se. No. Näistä saatiin näin viikon keskivaiheella homma pakettiin, että kiitoksia hyvin paljon mukana olostanne uusimman videonimisen tekeleen äärellä, että saa ihmeessä tutustua ja kuunnella ja ottaa oppia. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen aihe, johon oli oikein helppo tarttua. Ja lisäksi mainitsin, että jos tämä Muammar Gaddafin elämänhistoria kiinnostaa, niin Spotifysta löytyy tämä 12 diktaattori-niminen ohjelmasarja, Yleisradion tuottama sellainen, nyt jo noin 4 vuoden ajan on tehty jaksoja. Joo, 4 vuoden ajan, ja siellä aikana on julkaistu jakso Muammar Gaddafista. Saa ihmeessä tutustua, se oli joku hullu koira, joku mikä Muammar Gaddafin hullu koira, nimi oli siellä jaksolla muistaakseni. Mutta saa tutustua ja siihen, ja sitäkin kautta voi saada mielenkiintoista oppia Libyasta maana ja myöskin ennen kaikkea Muammar Gaddafista hallitsijana. Ja kyllä. Mutta eipä tässä sen ihmeempiä, että mä tässä viikonloppuna on mulla vähän kiireitä, niin en välttämättä, ihan välttämättä kerkeä uutta tämän tyyppistä videota tekemään, mutta ainakin tuo uusimman pelivideon ajoin julkaista tässä viikon aikana, näin uskon, siihen mulla ainakin aikaa riittää. Mutta anyway. Monet kiitokset mukana olostanne ja tupetellaan jatkossakin lisää oikein kivasti. Moikka moi, vielä kerran moi teille kaikille ja pitäkää ittene hyvässä kunnossa. Ei. Ja ei. Näin.